alusta. Ja mä oon palannut kasvusta, tiedän. Mä en surffaa tänään. Ja kaikki kattoo mua autosta ja vituudesti. Joo. Hei! Oh. Joo, vitsi, varmaan paras ostos. Vitsi, kumpparit tänne. Mä en oo vielä jaksa käyttänyt. Joo, ei mun muut. Mä oon menossa Wi-Fi nettikauppaan, vai mikä onkaan. Pistää Jassulle viestiä, että mä en jaksa olla täällä putalla enää päivääkään pidempään. Et mä lähden niinku kyllä tän illan jälkeen, no matter when she comes. Yeah. Anywho. See ya!